No niin, tervetuloa Törkykeittiö osa 2. Ja en ole vieläkään näitä siivon edellisen kerran jäljellä. Tänään tehdään hot dog -30%. Ja aloitetaan. No eihän tämä nyt lähe. Noin ja sinne vai helvettiin sitä katottelun nakki. Hyvän näköinen nakki. Minä luulen, että tämä minun toiminta, mitä minä tähän suunnittelin, niin ei tajua kyllä onnistua. Joo, no. Kato. Kyllä on järjää tekua nakki. Ei mennyt miksikään, vaikka kuin pieksi. Oho. Tämä oli yllätys. Joo. Noin. Se on siinä. Ja sitten. Joo. Tuokin noin. Se meni rikki. Oho. Ja joo. Sitten tuosta pannaan tuota, niin kuin yleensä. Nyt tämä satanan tää törkyä, niin taas ees. Ei se haittaa. Tuosta. Noin. Noin. No sitten. Kikkeli, ei kun siis nakinpätkät on liian isoja. Noin. Halkii. Noin. Pannaan tuohon yksi. Oho, sylki vähän lentää, kun taas on niin nälkä, että näkyä haittaa. Joo, nui. Ja tuo kiinni. Ja takaisin jääkaappi, helvetti. Joo, sitten pannaan noin. Sutkeppia. Nui. Se on siellä. Mä aletan urheilemaan tämän kanssa. Saatanaanko on näläkä. Sitten tätä tämmöstä pannaanko testi. Oi. Ei panna paljon, jos alkaa vielä hirvittää, niin noin. Siinä ja. Ja se olikin näin päin. Sitten vaan mikroon. Ei näkynyt. Testaamme pian, että onnistuuko tekniikkani tässä toiminnassa. Tämä ei kuulu joukkoon. Helvettiin sitä eestä. Tapa toinen tuolla. Se lakkaa jännittää, niin ei mene lattia. No niin. Niin, vauhtia. Noin, no se on nyt varmaan niin kuuma sitten, että hiiltä. Ai! Oli kuuma. Munapää. No, ei se mitään. Ei sitä voi tuollaisenakaan syödä, niin se on sitten kuule semmonen homma, että mehän täytyy jollakin halakasta tuo keskeltä, niin ei muuta kuin vanhan tyylin hajaa karate. Noin. Ei se kyllä nyt mennyt ihan niinku piti, mutta. Nyt sitä on joka paikassa. Pakko lopettaa. No niin, olemme nyt selvinneet tästä enimmästä naurun puuskasta, mutta täytyy tässä sanoa, että
Kyllä tämä jollakin tavalla onnistuu tämä homma, että täällä on ainakin nämä nakit meni poikki. Ei tässä, nyt mennään sitten törkykeittiön piikkiin, niin täällä on nyt tämmöistä touhua sitten täällä. Joo, ei kuulu. Ääntä kohti, siellä on kaikki sakset saanut kyytiä. Joo, olkaa hyvä. Suuhun asti, hyvää yötä.